mä nyt oon ollut Tinderissä jonkin aikaa. Ja tota, mä oon nyt jotenkin huomannut, että mä yleensä selaan Tinderia silloin, kun mä istun vessassa. Että kakalla istun, niin siinä selaan samalla tarjontaa. Siinä tulee jotenkin, tiettykö, valheellinen vallankäytön tunne. Et siinä mä istun saatana toista tuntia paskalla. Ja siltä mä jotenkin koen, että mulla on varaa valita. Sä et kelpaa. Mulla on vielä vähän kakkaa pyllyssä, mutta... Hyi! En tiedä. En tosi outo.